Tervetuloa tämän hankkeen ensimmäiseen työpajaan minunkin puolesta. Mä olen Anne Mikkola ja toimin lomalaitumella. Jos lomalaidun ei ole kaikille tuttu, niin ihan valtakunnallinen toimija maaseutumatkailun parissa kehitetään ja edistetään maaseutumatkailua monin tavoin. Ja oma tonttini lomalaitumella on nyt ollut muutaman vuoden ajan jo tämä rakas tämänkin päivän aihe ja teema, eli ruokamatkailu. Ja tällä hetkellä meillä on käynnissä tämmöinen Gastropajat ruokamatkailun 2-vuotinen hanke, ja me ollaan saatu se 5 maakunnan alueelle. Itse toivoisin, että se olisi koko valtakunta, niin kuin lomalaidunkin toimii, mutta 5 maakunnan alueella Etelä-Suomessa tällä hetkellä tämä paja. Mutta ruokamatkailussa monin tavoin niin itse toimin mukana, ja hienoa, että saan olla täällä teidänkin pajassa tänään. Ajatuksena on käydä ihan lyhyesti käsitteitä, mitä tämä ruokamatkailu Suomessa ylipäätänsä tarkoittaa, mitä sen ympärillä ehkä juuri tällä hetkellä tapahtuu, ja muutamia esimerkkejä hyvistä onnistuneista ruokamatkailutuotteista on nostanut tähän esitykseen, ja sitten ihan teidän toiveiden mukaan voi lopussa käydä keskustelua vähän laajemmin, ja mitä se siellä teidän alueella. Mielelläni kuulisin tosi paljon teidän kommentteja sitten asiaan, että mitä tämä valtakunnan tason kehittäminen herättää siellä teidän Keski-Pohjanmaalla ja teidän ruokamatkailupiirissä. Osalle saattaa olla hyvinkin tuttuja nämä käsitteet, mutta toivottavasti jotain uutta tai jotain ajatuksen aihetta kaikille kuitenkin tästä alustuksesta tulisi. Meillähän on oma Suomen ruokamatkailustrategiakin luotu. Se on nyt tuonne 28 asti voimassa tämä nykyinen strategia, ja Business Finland on siinä ollut toteuttamassa vahvana toimijana yrittäjien kanssa, mutta se on kaikille meille, niin teille kuin meille, niin yhteinen työkalu tavallaan tämän kaiken ruokamatkailun parissa toimijoille, oli yrittäjä tai kehittäjä, niin yhteinen työkalu, missä määritellään aika hyvin, mitä se suomalainen ruokamatkailu tarkoittaa. Aika monelle saattaa ensimmäisenä tulla mieleen, kun puhutaan ruoasta ja matkailusta. No se on se, että matkailija menee sinne kohteen ravintolaan. Se on aika paljon enemmänkin, oikeastaan todella paljon enemmän kuin se pelkkä ravintolaruokailu. Yhtään sitä ravintolaa vähättelemättä tietenkään. Mutta se on kaikki se, missä se matkailija törmää paikalliseen ruokaan. Oli se sitten kotona jonkun asukkaan luona, katuruoka, street food, torit, tapahtumat, marjastus, kalastus, luonnonantimet ylipäätänsä ja kaikki keräilyyn liittyvät tuotteet. Ja luontohan on se kuitenkin meidän vetovoimaisin tekijät, mitä edelleen se suurin motiivi tulla meille, oli kotimainen tai kansainvälinen matkustaja, ja kaikki se siihen liittyvä ruokailu on avainasemassa meidän ruokamatkailumääritelmässä, mitä se on. Ja täältä nostaisin nyt, teidänkin hankkeessa taisi olla, että reitit ja yhdistelmätuotteet, niin kyllä mä ne nostaisin nyt tuolta oikein silleen keskiöön, että niitä me tarvitaan lisää. Meillä on muutamia hyviä esimerkkejä eri puolilla Suomea, mutta tällaiset, missä olisi useampi toimija samaan tavoitteisiin pyrkien, että erilaisia reittejä kaivataan eri puolille Suomea. Samoin kuin tapahtumat on nostaneet päätään, vähänkään tuossa seuraavaksi tai esityksen aikana noita trendejä läpi, niin siellä nousee hyvin vahvasti tämä tapahtumien suosio. Et moni ehkä kulttuuritapahtuma tai jonkun muun teeman ympärille alun perin rakennettu tapahtuma niin onkin muuttunut varsinaiseksi ruokamatkailutapahtumaksi, mikä on tietenkin hienoa, että ruoka on päässyt mukaan vahvasti. Kauppahallit ja erikoismyymälät, vaikka juustolat, viinitilat, tislaamot, hyvin laaja valikoima, mitä kaikkea ruokamatkailun alle, sen sateenvarjon alle tavallaan kuuluu. Tarinathan siellä on hyvin vahvana osana ja paikallisuus, puhtaus, että ruoka ylipäätänsä on hyvin voimakas tarinankerronnan väline. Ja tarinallisuus tekee siitä tuotteista paljon paljon mielenkiintoisemman sille matkailijalle kuin pelkkä tuote. Ja ruoka voi parhaimmillaan toimia jopa sen paikallisen kulttuurin välittäjänä. Mikä olisikaan parempi tapa, maistuvampi tapa tutustua paikalliseen kulttuuriin kuin ruoka. Ja parhaimmillaan se on myös osallistumista ja tekemistä, missä matkailija pääsee osaksi sitä polkua, vaikka juuri marjastamalla tai kalastamalla ja sitten vielä yhdessä ohjatusti sen
valmistamista ruuaksi, niin se on todellinen elämys monelle. Ja tässä on näitä tavoitteita, mitä tälle strategialle on asetettu. Täältä taas ne yhdistelmätuotteet ja ruokareitit nostan yhtenä tärkeänä tavoitteena. Mutta totta kai parantaa meidän suomalaisen ruokakulttuurin imagoa ja vahvistaa meidän kaikkien tekijöiden yhteistä toimintaa ja Suomi-kuvaa. Ja että me viestitään yhteenä rintamana, vaikka alueelliset erikoisuudet totta kai on tosi tärkeässä roolissa, mutta et silti meillä on yhteinen tarina ja yhteinen tavoite kaikille tälle tekemiselle. Ja rakentaa aktiivinen kansallinen ruokamatkailuverkosto. Ja mikäkin taho tekee, niin on aika tärkeää sitten tiedostaa siinä vaiheessa, kun valtakunnan tasolla kehitetään toimintaa. Ylipäätänsä tarjonnan kehittäminen kannattaa, sillä kun mietitään matkailijaa, niin oli se tosiaan se motiivi mikä tahansa, miksi hän on alueelle tullut, mutta tutkimuksen mukaan vähintään 5 kertaa, jos ei jopa useammin, niin matkailija syö jotakin sen matkapäivän aikana. Et ei ole ihan samaa, mitä sille matkailijan lautaselle sitten laitetaan. Ja meillä on ihan valtava potentiaali, niin kuin tuossa hankesuunnitelmassakin teilläkin tuli jo esille. Eli puhtaus, paikallisuus, luovuus, nämä on tosi tärkeitä ulottuvuuksia, jonka lähes kaikki matkailijat meillä toivovat kuitenkin kokevansa. Ja turvallisuus ja aitous siinä rinnalla. Käydään niitäkin kohta vähän tarkemmin vielä läpi. Tässä nyt on yhden Business Finlandin tutkimuksen mukaan niitä adjektiiveja. Ehkä meidänkin mielestä, mutta myös sitten kansainväliselle puolelle, että mikä kuvaa hyvin meidän ruokamatkailua ja niitä tuotteita sen ympärillä. Aitous, puhtaus, laatu. Me ollaan osa Nordic Kitchenia, eli pohjoismaista keittiötä. Me ollaan villipohjoinen, laadukas ja lähiruokaa tarjoava Suomi. Vastuullisesti ja turvallisesti. Ja toi vastuullisuus, siitä voisi pitää varmasti useammankin päivän. Se on niin moniulotteinen käsite, että se tulee täällä monissa kohti ja se on oikeastaan tänä päivänä matkailijalle jo semmoinen oletusarvo, että toimitaan vastuullisesti ja sitähän me Suomessa tehdään. No joo, kansainvälisestikin se on matkailun nousussa olevia trendejä ja niin kuin jossa sanoinkin, että motiivi voi olla joku muu, mutta kaikki matkailijat syö. Ja se jo voi olla jopa matkailijan mieleenpainuvin kokemus koko reissun aikana ja se, että sen avulla pystytään matkailijalle tuottamaan suuria elämyksiä. Ja aika hyvin sanottu tämä, että miksi tarjota pelkkä ateria, kun voi tarjota ikimuistoisen muiston sen paikallisen ruoan kautta. Että matkailija matkustaa löytääkseen paikalliset maut ja niiden myötä paikan hengen. Sitten toki tämä kenttä on laaja, että on nämä varsinaiset foodit, jotka matkustaa ihan vain sen ruoan takia jonnekin, mutta joka tapauksessa niin jokainen matkailija varmasti arvostaa sitä, että saa tutustua paikalliseen ruokaan ja myös niihin tekijöihin. Alueilla on paljon mahdollisuuksia. Te olette siellä teidän alueen omat asiantuntijat ja mielelläni kuulen sitten lisää, mitä ajatuksia teillä on sitten oman alueen ulottuvuuksista, mutta tässä ehkä semmoisia yleisiä, mitkä koskee meitä kaikkia, toimitaan missä päin Suomea tahansa, eli kyllä se vierailijakokemuksen siihen vaikuttaa aika moni asia, että ylipäätänsä tässä on monia hyviä positiivisia nostoja tuolla, että luodaan elinvoimaa maaseudulle ja paikalliselle yhteisölle elinvoimaa ja ynnä muuta. Materiaalit saatte kyllä sitten jälkiäkin päin, et en käynyt ihan jokaista yksitellen tässä läpi. Mutta vaikka jokaisella alueella olisi se oma tarina ja onkin, mikä on hieno asia, ja ollaan ylpeitä siitä, että me ollaan erottuvia ja meillä itä kohtaa lännen ja paljon muita mukavia kontrasteja on keskien aurinko versus arktisuus ja näin edelleen. Niin silti meillä on 3 ehkä tämmöistä ihan yhteistä ydinviestiä ja tuoteteemaa, mitä ruokamatkailussa halutaan nostaa. Siellä on se alueellisuus, suomalaisuus, suomalainen elämäntapa saa maistua siinä matkailijan elämyksessä tavalla tai toisella. Sitten meillä on paljon uusia, uudenlaisia, niin kuin sanoinkin jo, nämä
monet tapahtumat on nostaneet päätään tämän ruoan myötä. Uudenlaiset rennot luovat ruokamatkailutuotteet ja mielikuvitus tässä on rajana. Ja suomalainen puhdas ruoka tekee hyvää mielelle ja keholle, että ehkä tämä hyvinvointiaspekti on koko ajan nostanut myös enemmän ja enemmän päätään. Yhtenä tärkeänä on tietenkin, miten me, jos meillä on hyvä tuote, niin miten me sitten kuodaan se tuonne verkkoon ja muualle kanaviin, että se on myös helposti saavutettavissa, ostettavissa niin kotimaisille kuin kansainvälisille matkailijoille. Ja juuri tuo elämyksellisyys ehkä, että se oltiin sitten siellä ravintolassa sisätiloissa tai luonnon keskellä nokipannukahvilla, niin sitä kohti, että elämys siitä joka tapauksessa matkailijalle syntyy. Ja ruoasta voidaan tietenkin rakentaa itsessään matkailutuote, että se voi olla sivutuote jollekin toiselle, mutta että itsessään se on niin arvokas asia matkailijalle, että se on omaperäinen ja suomalainen ruoka herättää uteliaisuutta, että vaikka se ei olisi tällä hetkellä niin kovassa huudossa tai miten trendikäs kuin joku muu keittiö, niin joka tapauksessa se on omaperäinen ja se kiinnostaa. Ja tämä villiruoka, yksi meidän tärkeä vetovoimatekijä ruokamatkailussa, jota ei ehkä aina itse ymmärretäkään, että mikä mahdollisuus siinä on ja miten se ei ole kaikille yksiselitteistä, että tuolta luonnosta saatavat raaka-aineet on kaikki poimittavissa ja ne on syötäviä ja turvallisia ja hyvänmakuisia ennen kaikkea. Paikallisuus on tärkeää, tässä ihan muutama pääkohta. Ja kun pääsette ideoimaan, niin varmaan näitä juuri halutaankin nostaa. Tuosta tuo nimisuoja tämäkin on Visit Finlandin tuotesuosituksista. Nämä kaikki työkalut on muuten kaikkien meidän käytettävissä ja mielellään laitan linkit sitten esityksen loppuun teille jatko hyödyntämistä varten, mutta nimisuoja nyt lähin meillä on 8. Mä just katsoin, että niitä on 8 tällä hetkellä. Et ehkä se ei ole nyt se suuri, mihin minä pistäisin kaikki kortit peliin, mutta ylipäätänsä nämä paikalliset raaka-aineet, lähiruoka ja se yhteistyö. Se voi poikia myös uusia tähtituotteita. Ja ehkä semmoinen rohkeus vähän alueen rajojenkin ulkopuolelta miettiä, että kuka se voisi olla se potentiaalinen yhteistyökumppani siihen omaan ruokamatkailutuotteen kehittämiseen. Että se voi löytyäkin ihan yllättävästäkin paikasta sitten, jolloin sama missio ja tavoite. Autenttisuus, paikallisuus, mitä se sillä sinun kohdalla tai teidän alueella tarkoittaa? Siihenhän liittyy paljon paikka, kulttuuri, historia, joiden avulla se paljon mainittu tarina sitten rakentuu ja kehittyy ja jalostuu. Tietenkin on hyvä tietää, kenelle me näitä tuotteita tehdään, eli tunnistaa ne omat pääkohderyhmät ja löytää sieltä ne, mihin ehkä sitten kannattaa ainakin alussa keskittyä ja siitä sitten jatkaa, kun päässyt vauhtiin. Meillä on nyt ehkä kuitenkin sen verran aikaa, että mä, jos ei kaikki ole nähnyt tätä, mä itse, tämä on hyvin lyhyt video meidän yhteisestä tarinasta. Tässä on ruokamatkailun kulmakiviä vielä kehittämistä varten. Kaikki tarinallisuus, mitä monta kertaa jo mainittu, niin on tärkeää, mutta kyllä tuolta nostaisin sen ruoan hyvän maku. Siitä ei pääse mihinkään, että siitähän kaikki lähtee kuitenkin. Mutta nämä kaikki ympäröivät pallukat tässä on kyllä todella tärkeää se, että ymmärretään myös se, on tietty ymmärrys siitä, kenelle mistä tehdään. Ja kun näitä tuotteita mietitään, niin itse mietin, että hyvä lähtökohta tai yksi tapa olisi ainakin testata vaikka siellä omalla porukalla ja naapurille, että miten hän kokee tämän uuden, omasta mielestä ihan mahtavan tuotteen ja saada sitä kautta sitten hyvää palautetta ennen kuin se lähtee varsinaisen laajempaan jakeluun tai ylipäätänsä tuonne kanaviin, niin ymmärrys siitä, että miten se asiakas sen vastaanottaa ja kokee sen oman ruokamatkailutuotteen. Ja juomia ei voi väheksyä yhtään, eli niin siinäkin sitä yhteistyötä paikallisten tuottajien ja toimijoiden kanssa ja että juomat myös osaltaan tukee sitä mietittyä ruokamatkailutuotetta ja osataan pyytää siitä tarpeeksi korkea hinta, miljöö, sisustus, estetiikka, jopa musiikki, niin kaikkihan voi tukea sitä ruokamatkailutuotetta, että hyvin moninainen kenttä tämäkin ja ylipäätänsä tietenkin henkilökunta, osaava henkilökunta, että tietää
ja osaa kertoa sen yhteisen tarinan siinä taustalla. Vastuullinen liiketoiminta tuolla toistuu myös monessa kohti. Siitä en sen enempää, enkä ole ihan alan asiantuntija, että rupesin nyt tätä sen kummemmin avaamaan muuta kuin ehkä haluan nostaa tuon paikallisen kulttuurin ja miten se ruoka ja paikallinen ruokakulttuuri pystyy nivoutumaan vahvasti yhteen ja ylipäätänsä miten pystytään hyödyntämään sitä paikallisuutta. Ja ylipäätänsä ihan kaikessa, niin työvoimassa tuoda sitten elinvoimaa sinne omaan alueen sitä kautta alihankinnoissa, kulttuuriperinteissä kuin niissä tarinoissakin. Ja osataan se vielä sitten tuoda harkitusti ja fiksusti, laadukkaasti esille siinä omassa markkinoinnissa ja kaikessa viestinnässä. No, uhkista ihan lyhyesti. Kaikki tiedämme kyllä nämä varmasti, mutta että haluaisin täältä ehkä semmoinen yhteistyön puute näistä kevyemmistä uhkista, kun puhutaan. Eli se, että jos ei osata tehdä yhteistyötä, niin se aika usein jää sitten liian pienelle alueelle tai liian pienelle porukalle sitten tietoisuuteen se hienokin tuote. Eli pyritään siihen, että tehdään yhteistyötä avoimesti eri toimijoiden kanssa ja ylipäätänsä toi omaleimaisuuden puute. Mä en kyllä sitä näe, ole hirveästi oikeasti nähnyt, että se olisi meidän uhka. Että kyllä että meillä on niin omaleimaisia tuotteita, että ollaan vaan ehkä rohkeampia, mikä tuollakin mainitaan. Että se semmoinen turha vaatimattomuus voisi olla rohkeasti ylpeitä siitä, että tämä on meidän ihan paras juttu. Ja sitten taas epidemiat, niin tiedetään, että aika moni yrittäjä, vaikka korona nyt olikin todella haasteellinen aika monelle ja yrityksiäkin valitettavasti kaatui, mutta silti usean yritykseen saatiin sitä kautta, kun jouduttiin muuttamaan niitä totuttuja liiketoimintatapoja ja malleja ja tuotteita, niin ehkä jäikin semmoinen menestystuote, että juuri yhden pitopalveluyrittäjänkin kanssa, kun juttelin, niin heillä on ollut aina vuosikaudet, esimerkiksi vappulounaat, äitienpäivälounaat, ja yhtäkkiä, kun porukka ei päässytkään paikalle, niin he rupesivat rakentamaan näitä saman teeman ympärille bokseja, jotka myytiin sitten kotiin. Ja se on esimerkiksi jäänyt heillä sitten edelleen tuotteeksi, että ostetaan vähän parempaa kuin sieltä kaupasta ja saadaan reseptiikat tai valmiit tuotteet sitten kotipöytäänkin sitä kautta. Niin tämmöisiä uusiakin ihan positiivisia juttuja tuo Mokoma tuo sitten tullessaan osalle ainakin. Mut ei käydä uhkia nyt sen enempää, vaan keskitytään näihin hyvin asioihin. Tämä taisi jäädä jutturaan. No, mä oon ihan muutaman nostanut. Mielellään kuulen sitten teidän alueen, mitä teillä on kokemuksia onnistuneista ruokamatkailutuotteista. Mä nostin ihan muutaman tähän nyt, kun on puhuttu noista yhdistelmätuotteista ja reiteistä, niin tuolla Pohjois-Karjalassa tämmöinen majatalo-reitti on ollut aika onnistunut. Siinä ruoka on ihan pääosassa, karjalainen pitopöytä, ja siinä on 4 erilaista toimijaa, joilla kuitenkin kaikilla yhdistävänä tekijänä se ruoka ja se paikallisuus ja niiden arvojen kunnioittaminen. Niin tämä on tämmöinen matkatoimisto kuin Äksyt Ämmät, jotka tätä myy siellä, ja että tähän kannattaa ehkä tutustua siinä vaiheessa, kun miettii itse, että millaisia ne reitit voisi olla, tai jos ei yhtään niin kuin ideoita synny, niin sieltä katsoo sitten, että mitä täällä on toteutettu. Se en ole valitettavasti tätä päässyt vielä lähemmin elämyksiä kokemaan, mutta että edelleen voimissaan se on nyt jonkun vuoden siinä toiminut. D.O. Saimahan nyt sinänsä ei ole ruokamatkailutuote, mutta alkuperämerkki, mikä kuitenkin tukee ruokamatkoilua hyvinkin vahvasti. Ja joku ne ehkä tietää, että Saimaan alue on nyt ensi vuodelle 2024 saanut European Region of Gastronomy-tittelin statuksen. Ja tämmöinen laatumerkki, että tämä D.O. Saima on merkki siitä, että kaikki siinä ruokatuotteessa on siltä alueelta. Näitä on myös sitten ravintoloilla muutama DO Saimaan merkitty ravintola ja samoin kuin sitten ruokatuote, niin tämä hyvin tukee tätä gastronomistatusta sitten myös ja vie eteenpäin. Että tähän ehkä liittyen niin joku oma Keski-Pohjanmaan menu olisi aika kova juttu, ehkä olettekin miettinyt ja näin edelleen jatkojalostaa tämän tyyppistä. Sitten itse on ollut tuossa ruokamatkailutuote arvioinnissa mukana ja viimeksi 2021, kun se on järjestetty tämä ruokamatkailu
kilpailu, niin tämmöinen metsäravintola Nielu voitti sen. Ja miksi on sen tuohon nostanut, vaikka se oli tämmöinen pop-up kokeilu, eikä ainakaan tällä hetkellä ole saanut jatkumoa, niin siksi, että se oli taas hieman erilainen tapa tehdä ruokamatkailutuotetta ja elämystä sitten metsään tuolla tämmöinen niin sanotusti fine dining, parempi tasoinen ravintola. Niin se oli jotain uutta ja elämyksellistä ja erittäin hyvää ruokaa. Tässäkin ehkä se rohkeus oli se tehdä jotain uutta, niin se oli sitten menestyksen avain. Samoin kuin Wine in the Woods, että viinin maistelua, mikä totuttu jossain ravintolasalissa kynttilän valossa tekemään, niin onnistuu myös meidän puhtaassa luonnossa metsän keskellä hienosti. Ja tämä tuote nyt on yksi esimerkki siitä, että on myytävissä oleva hyvä tuote, vielä sitten kotimaisuus, kun saadaan sinne mukaan, että tällä hetkellä taitaa olla eurooppalaisia viinejä, mitä he sitten siellä maistattaa, mutta joka tapauksessa hyvä askel taas erilaiseen mielikuvitukselliseen tapaan toimia. Trendeistä ihan muutama sana. Kasvisruuat tulee lisääntymään. Ne on nostanut päätä ja sekasyöjätkin on niistä kiinnostuneita. Täältä ehkä sitten nuo kurssit ja retket, jotka taas jollekin on juuri koronan takia niin noussut sinne tuotevalikoimaan, että nämä kiinnostaa. Autenttisuus totta kai, ne tapahtumat, jotka mainittiinkin jo. Ja samoin kuin tuo ruokatutkimusmatka kotona, mä lisäsin siihen, että eihän se välttämättä ole pois joltain ravintolayrittäjältä tai alan yritykseltä, jos siihenkin luodaan sit tuotteita esimerkiksi mukaan ostettavien tuotteiden kautta. Tässä samaa teemaa vähän eri muodossa, eli toi musta on jännä, toi lyhytlomien rinnalla mikrolomia, eli hyvinkin läheltä saatetaan tulla sinne kohteeseen ja silti se on elämyksellinen, että aina ei vaadi todellakaan pitkiä matkoja, että silti saadaan elämyksellinen ja irti arjesta fiilis sen matkan aikana. Tarinat edelleen taas siellä ja paikallisuus, nämä on näitä, mitkä varmasti toistuu. Ihan puhutaan me mistä tahansa ruokamatkailutrendistä, niin mä uskon, että nämä jää elämään kyllä. Ja toi on kiva muuten, ehkä ei meillä Suomessa, toi matkustetaan soolona, mutta syödäänkin yhdessä. Siinä ehkä jonkin verran vielä tekemistä, että mennään vieraan ihmisen pöytään ja nautitaan päivällinen siinä porukalla sitten ja kun lähdetään, niin ei ollakaan enää vieraita. Mutta täysin mahdollista myös meille. Tästä sitten enemmän muissa esityksissä, mutta mä nyt nostin ihan mitä itselläni tuli mieleen. Te tunnette todellakin parhaiten teidän oman alueen, teidän tuotteet. Mutta toi oma menu olisi yksi semmoinen, ehkä mikä harkitsemisen arvoinen. Totta kai nämä kotiruokailut, Live Like Local, kiinnostaa matkailijoita. Oikein sieltä niin kuin paikallisen ihmisen kautta pääsee tutustumaan siihen alueeseen ja kulttuuriin ja tapoihin. Ja edelleen ne juomat, ettei unohdeta niitä. Vaikka puhutaan ruokamatkailusta, niin se aina sisältää myös tämän juoman ja nämä juomat. Meillä oli just tällä viikolla esimerkiksi gastropajojen merkeissä niin saunaruokateema, niin siinä toisena kantavana teemana oli mocktailit, eli tämmöiset alkoholittomat, muun muassa villiyrteistä, marjoista ja muista valmistettavat mocktailit. Se oli aika kiva ja varmaan sekin tulee jatkossa niin nostamaan suosiota myös tämmöiset alkoholittomat tyylikkäät juomat. Mutta totta kai pienpanimovalmisteet ja muut, niin huomioidaan nekin siinä tuotevalikoimassa sitten, kun paikallisuutta halutaan korostaa kuitenkin. No joo, ohjatut kalastus, sienestys, marjastus, yrttiretket, kokkauskurssit, kaikki tämä, missä se matkailija pääsee tekemään ja osallistumaan mukaan. Virtuaaliset kokemukset ehkä nyt, joo, ne on trendit. Mä olen varmaan sitten liian vanhanaikainen minusta se, että pääsee itse näkemään ja kokemaan siinä ihan paikan päällä, niin on edelleen vahvempi elämys, mutta niitä on tietenkin moneksi. Alkuperä kiinnostaa, eli on se tuote ja se on siitä läheltä, niin tosiaan, että se osataan vielä sitten viestittää sille asiakkaalle, niin se on tärkeää. Ja maatilakierrokset, juustolat, torit, kaikki tämä, mutta että mielellään kuulen tosiaan teidän, mitä teidän ajatuksia teillä on herännyt tästä tosi mielenkiintoisesta aiheesta. Se on vielä, mainitsin nuo mocktailit, niin mitä me ollaan tehty, ja nämä ei todellakaan ole mitään salaisia, että jos koette, että jostain teemasta
tai teitäkin kiinnostaa sama teema, niin todellakin mielelläni annan lisätietoa, mitä me on puuhattu Etelä-Suomen yrittäjien kanssa. Että tämmöisiä teemoja hyvin, hyvin, hyvin käytännönläheisiä, että me on tuossakin, jos aiheena on kiertotalous ja hävikin hallinta, niin me todellakin oltiin keittiössä ja teeman mukaisia ruokia valmistamassa. Ja ihan näissä kaikissa niin ollaan aika monessa oltu sitten ihan keittiössä kädet jauhoissa tekemässä yhdessä. Ja samalla se on ollut tietenkin hirveän rikas ja kiva kokemus myös sitten tutustua sitä kautta tekemisellä, yhdessä tekemisellä toisiinsa. Erilaiset hyvinvointia tukevat pajat on meillä ollut. Meillä on sosiaalirahastosta tämä meidän hankerahoitus, niin sekin jo osaltaan on, että ollaan saatu järjestettyä tämmöisiä hyvinvointipajoja sitten, vaikka ruoka tietenkin itsessään jo tukee hyvinvointia, kun se on onnistunut tuote. Ja rinnalla oikeastaan koko ruokamatkailun kehittämisessä niin se tuotteistus, mutta siinä rinnalla tämä markkinointi niin ei voi väheksyä ollenkaan, että se löydettävyys ja Google-mainonnat ja muut on kunnossa. Ja ruokamarkkinoinnissa ehkä kaikkein eniten niin voisi tuo ruokakuvaus ja ylipäätänsä se visuaalinen ilme, niin on tosi tärkeää niin muistaa. Monesti se kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, niin pätee ruokamatkailuun enemmän kuin hyvin.